Moikka moi! Jälleen kerran unboxing-videota, koska minulla on täällä toukokuun glossiboksi, niin me päästään nyt kurkkaamaan, mitä löytyy täältä toukokuun glossiboksista. Tää on tämmönen perfectly imperfect aiheeltaan. Ja glossiboksiahan pääset tilaamaan glossibox.fi verkkokaupasta kerran kuussa ilmestyvä boksi. Ja sitten tulee aina välillä semmoisia limited edition bokseja, mitä sitten tilaajat tietysti saa myös edullisemmin. 17,99 kuussa tai jos tilaa vuoden jatkuvan tilauksen, niin 15,80 on mahdollista myöskin saada. Ja jos tilaat sen jatkuvan tilauksen, niin koodilla Maria30 saa 30% alennusta siitä ensimmäisestä boksista. Joten kannattaa hyödyntää myös tuo alekoodi. Ja mennään katsoa, mitä siellä on. Mie otin nyt tähän tämän vanhan linssin, koska mulla on ton uuden linssin kanssa ollut tosi paljon tarkennusongelmia ja ne videot on näyttänyt ihan tosi kököltä. Joten toivotaan, että mie nyt saan tämän tilanteen korjattua. Nyt tietysti kun on valoa, niin pärjään vielä tällä vanhallakin linssillä, mutta katsotaan sitten, kunhan tulee taas pimeetä, että miten sitten käy. Mutta ihan ensimmäisenä täällä on näköjään peili. Tässä on siis suoja tässä. Tämmöinen suojamuovi ja täällä lukee You are beautiful ja sitten lukee saksaksi myöskin Du bist zauberschön. Minä en tiedä miten saksaa lausutaan. Sitten täällä on Due Wecken, eli ruotsi. Ja sitten löytyy vielä Vous êtes magnifique, eli siis myöskin ranskaa. Ja sitten täällä on tämmönen erittäin paljon kuvaa vääristävä peili. Mutta siis mennään boksin sisältöön nyt, kun on leikitty tarpeeksi tuolla boksilla. Mutta täällä on ihan ensimmäisenä tarroja. Täällä on erilaisia tarroja, missä lukee noita samoja tekstejä. Ja sitten täällä on tämmönen ihana pilvitarra, missä lukee For every rainy day there is a rainbow. Ja glossiboksia ja Do what makes you happy, you are enough ja niin edelleen. Eli tämmösiä inspiraatio. Tarroja löytyy arkki. Ja nyt ei olekaan lippulappusta, vaan täällä on tämmönen QR-koodillinen Scan me, eli siis minun pitää nyt sitten tämä skannailla täältä, niin sit saadaan sieltä tietoa niistä tuotteista, mitä täältä löytyy. Mie luen teille nyt tässä tämän aiheenkin, eli perfect, imperfect. Suurimmalla osalla meistä on jonkin muotoinen epävarmuustekijä tai kompleksi, joka peittämisyritykseen tai häpeämiseen olemme käyttäneet aivan liian paljon aikaa ja energiaa. Nyt on aika muuttaa sitä. Älä koskaan pyydä anteeksi sitä, mikä tekee sinusta juuri yksilöllisen itsesi. Vaali sen sijaan ainutlaatuisuuttasi. Haluamme nostaa juuri sen esiin erikoissuunnitelma perfekti imperfect -teemaisella boksillamme. Siirrymme alkavaan toukokuuhun positiivisella asenteella ja keskitymme itse rakkauteen ja hyvin fiiliksiin. Nyt on aika kunnioittaa kunkin upeita puolia niin ulkoista kuin sisäistä. Jees, sitten me päästään katsomaan, että mitä tuotteita täällä on täällä boksissa. En oo siis itsekään spoilannut itseäni vielä. En oo onnistunut mistään katsomaan, että mitä täällä on. Tuoksuu ainakin hyvälle. Ja tältä näyttää ensivilkaisulta boksin sisältö. Ja mennään sitten. Täällä on siis ihan ensimmäisenä Le Mini Macron Moisturizing Food Mask. Ja miksi tää näyttää niin tutulta? Onko tää tullut joskus aikaisemminkin boksista? Koska tää näyttää tää pakkaus ja kaikki tosi tutulta. Voi olla, että on tullut joku toinenkin tuote. Mutta siis Moisturizing Food Mask. Anna jaloillesi hieman lisähoivaa kosteuttavan jalkanaamion muodossa. Sopii erinomaisesti kuiville ja väsyneille jaloille, jotka kaipaavat lisää kosteutusta. Pujota laventelilta tuoksuvat sukat puhtaisiin ja kuiviin jalkoihin ja anna niiden vaikuttaa 10-15 minuuttia. Hieron jäljelle jäävä tuote iholle ja tää on myös vegaaninen ja 5€ arvoltaan. Elikkä siis tämmöiset kosteuttavat jalkanaamion sukat ja nämä mie haluan ehdottomasti kokeilla, koska kesä tulee, niin haluan, että jalat on mahdollisimman hyvässä kunnossa sitten sandaalikelejä varten. Mielenkiintoinen ja hyvä ajankohtainen tuote. Sitten seuraavaksi täällä on Philip Kinsleyn Bond Builder Split and Remedy, eli siis hiustenhoitotuote. Täällä lukee näin, että Philip Kinsley hiustenhoitotuotteet on kehitetty kaikenlaisten hiusongelmien hoitoon ja takaavat salonkiraikkaiden hiusten saavuttamisen myös kotona. Tämä hiuksiin jätettävä tuote vaikuttaa niin hiusten ulkopinnalla kuin pinnan alla, jotta se kykenisi korjaamaan katkenneita hiussidoksia, sulkemaan hiuskuituja ja suojaamaan hiuksia. Annostele herneen kokoinen määrä pyyhekuivien hiusten pituuksiin ja latvoihin.
€33.50 ja tässä on 20 milliä, eli tää ei oo ihan niin arvokas, mutta aika arvokkaasta tuotteesta silti on kyse. Kikseistä ilmeisesti saa ainakin tämän lippulappusen mukaan. Sitten täällä on meikkituote. Jee, vielä aina tykkään kun on meikkituotteita. Ja täällä on siis Icon Skinny Liquid Eyeliner Black. Tee katsestasi huomion keskipiste rajaamalla ripsien tyvi nestemäisellä silmänrajausvärillä. Skinny Liquid Eyeliner silmänrajaustussilla saat tehtyä intensiivisiä ohuita ja silmän korostavia rajauksia. Silmänrajausväri pysyy koko päivän paikallaan pitkäkestoisen ja tahraamattoman koostumuksensa ansiosta. Sopii myös herkille silmille. Vedä rajauspituussuunnassa mahdollisimman lähellä ripsien tyveä ja vahvista se intensiivisyyttä silmän ulkonurkkaan yli jatkamalla kissarajauksella. Olipas pitkä lause. Ja 18.45 ja mie tykkään tosi paljon. En oo ihan varma, onks tää, ei oo vissiin tää ihan sama, mut just tänäänkin mulla on tän Icon rajauskynällä tehty rajaus. Ja mun rajauskynät alkaa olla vähissä, joten tää on tosi hyvä, että tää tuli nyt tilalle. Koska siinä ei varmaan enää pitkään riitä paukut siinä nykyisessä. Ja se on itse vedenkestävä ja tää ei oo. Ja mie en siis yleensä käytä vedenkestävää, joten tää oli oikein hyvä. Tää on nyt, niin kuin mie voin sanoa, että tää boksi on jo nyt aivan loistava, kun tää on meikkituote. Mie, kuten tiedätte, niin tykkään aika paljon meikkituotteista ja siitä, että bokseissa tulee meikkituotteita. Sitten täällä on Molton Brownilta Delicious Rhubarb and Rose, eli siis raparperi ja ruusu. Ja mun mielestä tää sama tuoksu tuli kans joskus aikaisemmin jostain boksista ja mie on jo siis käyttänyt sen. Delicious Rhubarb and Rose Bath and Sour Gel. Saat testattavaksi ihanan hyvän tuoksuisen kylpy- ja suihkusaippuan Molton Brown tuotemerkiltä. Raparperista ja ruususta koostuva uute pitää ihosi pehmeänä ja kimmoisena ja jättää jälkeensä ihanan tuoksun. Vaahdota tai kaada kylpyveden joukkoon hoitavaa kylpyä varten. Ja 300 milliä olisi 25 €. Ja tää on 30 milliä, eli onko se silloin 2,5 €, kun eikö se niinku... Minulla on siis oikeasti maailman huonoin matikkapää ja silti me vaan aina lasken tälleen olevina lennostaneita. Ja tässä on itse kerrottu vielä, että latvatuoksuna on greippi, jutsu ja sitruunaheinä, sydäntuoksuna raparperinlehti, ruusu ja viherminttu ja juurituoksuna vanilja, myski ja hattara. Sellainen, ja siis minusta tämä on aivan ihana tuoksu, minä tykkään ihan tosi paljon ja ylipäätään minä tykkään näistä Molton Brownin tuoksuista. Ainakin ne mitä minä olen testannut, niin ne on ollut ihan tosi tosi hyviä. Sitten täällä on Skin Co. Roman Truffle Therapy Face Gommage ja eiks tää ihan vasta äsken tullu jostain boksista? Tää. En tiedä, oliko se nyt ihan tää sama vai oliko tää se kuorinta, mutta näitä saman brändin tuotteita. Ja tää on nyt tämmönen matkakokoinen tuote. Truffle Therapy Face Gommage, eli siis kasvojen puhdistusaine. Kuoriva, vai tää on siis kuorinta itse asiassa. Mikroexfoliant, eli tässä on ilmeisesti jotain mikrorakeita. Kuoriva voide, joka poistaa kuolleita ihosoluja ja tuo esiin ihon luonnollisen hehkun. Sisältää manteliöljyä, aprikoosin siemenöljyä ja Skin & Co. Roman uniikkia uutetta mustasta talvitryffelistä. Tutustu, kuinka tämä koostumus antaa ravitsevan ja kirkastavan lopputuloksen. Käytä kerran viikossa, sopii kaikille ihotyypeille. Ja 150 millinen olisi 26 € ja tässä on 20 milliä. Eli aika hyvä semmonen, missä pääsee testaamaan tämän kyseisen tuotteen sitten, kuoriva puhdistusaine. Sitten täällä on vielä Bloom & Blossom Hands Amp Age Defying Hand Cream, eli siis käsivoidetta. Nopeasti imeytyvä ja kosteuttava käsivoide, joka korjaa ja ravitsee kuivia ja väsyneitä käsiä. Sisältää nikotiiniamidia. Tarkoittikohan ne niasiiniamidia? En tiedä, onko se sama asia, mutta veikkaan, että ehkä ei ole. Ja lakritsin juuri uutetta, jotka auttavat vähentämään ikääntymisen merkkejä. Karite voi ravitsee samanaikaisesti ihoa ja sitouttaa kosteuden siihen. Bergamotista, tuoksuu ilangiasta ja setripuusta koostuva tuoksu. Hierokkäsin tarpeen mukaan saat parhaan lopputuloksen käyttämällä tuotetta aamun illan ja tämä on myös vegaaninen. Ja 50 milliä olisi 21 € ja tässä on 15 milliä. Mä voitaisin sitten kokeilla tätä nyt saman tien, koska miulla nyt sattumaisin on tänään aika kuivat kädet. Tuoksu on ainakin tosi hyvä. Selvästikin tuo ylang tässä tuoksuu ja se on siis yksi miun lemppari tuoksuja toi ylang. Joo, tää on kyllä aika hyvän tuoksuinen.
mutta aika hyvän tuntuinen käsivoide. Kyllä se vielä tuossa vähän tuntuu, mutta ei ole enää semmoinen tahmanen, eli imeytyy tosissaan aika nopeasti. Siinä oli toukokuun glossiboksi, mitä olit mieltä sisällöstä. Minun mielestä aika kiva sisältö, no siis totta kai, koska siellä oli meikkituote, niin minä olen tosi tyytyväinen. Ja no oikeastaan kaikki tuotteet on kyllä minun mielestä semmoisia, mitä voisin kokeilla. Ehkä toi Philip Kinsley on taas vähän semmoinen brändi, mitä on niin paljon tullut täältä, että on vähän silleen, että no voisi ehkä jotain muutakin. Totakin on tullut minun mielestä aikaisemmin toi sama tuote jossain, joko joulukalenterissa tai jossain, mutta tää on tietysti se, että kun mulle tulee niin paljon joulukalentereita ja bokseja ja muita, että en tiedä sitten kuinka moni välttämättä tilaa ihan niin paljon näitä eri bokseja kuin mie. Joten siinä mielessä ei voi valittaa siitä, hyvä tuotehan se on kuitenkin. Käsivoide, jees, kasvojenpuhdistusaine, jees, Molton Brown jälleen kerran, jees, vaikka onkin aika pieni koko, olisi saanut ehkä olla minun mielestä vähän isompi. Ja sitten toi jalkanaamio on ihan tosi hyvä. Sen haluan ehdottomasti käyttää mahdollisimman pian. Mutta semmonen oli toukokuun glossiboksi. Toivottavasti tykkäsit videosta. Muista tilata minun kanavaa. Ja minun edellisessä videossa, eli luonnon kosmetiikka uutuudet videosta, on tällä hetkellä arvonta menossa, joten käykää ihmeessä osallistumassa myös sinne. Ja nähdään sitten taas seuraavalla videolla. Moi moi!